Olipa kerran suuri vihreä metsä, joka oli täynnä värikkäitä kukkia. Metsässä asui hyvin nokkela ja ahkera ruskea suurensilmäinen jänis. Se hyppi aina keräten porkkanoita ja pitäen kolonsa siistinä. Jänis rakasti työntekoa, joten se oli aina iloinen. Metsän toisessa nurkassa asui harmaa laiska susi. Useimmiten se nukkui varjossa. Terävä katseinen nälkäinen susi piiloutui pensaiden taakse ja takkaili kaukaa niityllä olevaa jänistä. Saan tämän jäniksen kiinni ja syön sen, hän ajatteli. Nokkelan jänis huomasi suden katseen, mutta ei näyttänyt sitä. Susi jahti jänistä, mutta jänis loikki pois taitavasti. Jänis johti suden piikkipensaiden luo. Susi jäi kiinni pensaaseen ja huusi kivusta. Jänis kääntyi ja huusi sudelle, että saa minua kiinni. Ahkera voittaa. Susi murisi, ei minä petän hänet, ja teki uuden suunnitelman. Susi huusi ovelasti, pikku jänis tule, näytän sinulle herkullisen ruuan. Jänis hymyili, sopiiko, mutta ensin sun täytyy kilpailla kanssani, sanoi se. Metsän eläimet kokoontuivat kilpailua varten. Kaikki huusivat, aloitetaan, ja kilpailu alkoi. Jänis hyppäsi nopeasti ja eteni. Susi juoksi kiivaasti, mutta alkoi hidastua. Jonkin ajan kuluttua susi väsyi ja jäi hengästyneeksi. Kokela jänis juoksi taukoamatta hypellen ja loikkien eteenpäin. Susi käpertyi erään puun varjoon ja nukahti. Jänis sai kilpailun päätöksen. Eläimet taputtivat iloisesti. Kaikki huusivat hurraa. Jänis voitti. Kun susi heräsi, se näki, että kilpailu oli jo ohi. Eläimet lähestyivät sutta ja sanoivat, laiskuus ei auta susi. Susi häpesi ja painoi päänsä alas. Jänis hymyili, jos teet töitä, sinäkin voit menestyä, sanoi se. Jänis hymyili ja katsoi sutta. Metsän kaikki oppivat, että ahkeruus ja älykkyys voittavat aina laiskuuden.